Free Digital Photos löytyy osoitteesta freedigitalphotos.net ja täältä löytyy hyviä valokuvia käytettäväksi ja niistä tosiaan saa semmoisen pienemmän version ilmaiseksi käyttöön, eli joka sopii vaikka nettisivuille tai diaesityksiin ja sellaisiin. Sitten jos tarvitsee painokelpoista kuvaa, niin sitten niitä voi ostaa, että ne on sitten maksullisia. Täällä About-sivulla hieman kerrotaankin sitten näistä kuvista ja niiden käytöstä. Kuvat on tosiaan, niitä voi käyttää, mutta niissä täytyy vain mainita tekijä ja lähde, eli täältä löytyy oikein tarkemmin esimerkitkin näistä, että millaiseen käyttöön ja millä lailla siellä esimerkiksi voi sen kreditit antaa sitten, että mistä se kuva on. Ja kuvat löytyy, niitä voi täältä vasemman reunan valikosta löytyy kategorioita. Katsotaan vaikka tuota People-kategoriaa. Sieltä löytyy taas eri lailla jaoteltuja. Katsotaan vaikka tuo Friends-kohta siitä. Niitä voi selata sitten. Ja sieltä jo, minkä nyt haluaakin, niin klikkaa sitten auki. Tässä esikatselukuvassa niin siinä on tuollainen tosiaan tuommoinen vesilemma päällä, mutta sitten kun sen lataa, niin siinä sitä ei olekaan. Ja täällä ylimpänä näkyy tämä ilmainen lataus. Alapuolella on sitten maksullinen noista sitten laadukkaammista kuvista, mutta tosiaan täältä ylhäältä klikkaa tuon download. Sitten vielä ennen kuin sen kuvan saa, niin tässä pyydetään hyväksymään nämä käyttöehdot. Ja jos haluaa varmistukseen sitten sähköpostin, niin sen voi laittaa tuohon. Sitten, jotta näitä ei mikään automaattirobotti sitten täältä lataile, niin tässä on vielä tämä kolmannessa kohdassa. Pyydetään sitten kirjoittamaan nämä sanat, mitä siinä on. Sitten voi klikata sieltä sen download. Ja tällä lailla tosiaan saanut itselleen sen kuvan talteen, mutta muistaa myös tarkistaa sitten kuvan kohdalta, että kuka se tekijä oli, että sen muistaa sitten siinä mainita. Eli tekijähän löytyy tästä kuvan alta, näkyy tämä tieto, että kenen ottama kuva se on, ja sitä kun klikkaa, niin löytää lisää tämän saman henkilön ottamia kuvia. Täältäkin voi tosiaan hyviä valokuvia löytyä.